Minun seikkailut pääkaupunkiseudulla sen kun jatkuu. Tällä kertaa vähän toisessa suunnassa. Moikka! Terveiset tältä Sipoonkorven kansallispuistosta. Mukana minulla on tällä kertaa myös Jesse. Moi! Lähdettiin tällä kertaa tänne pääkaupunkiseudun itäpuolelle. Tähän mennessä on ihan mielenkiintoiselta näyttänyt. Tämä on aika paljon erilainen ollut mitä Nuuksio. Että ei ole vesistöjä, mutta on tämmöistä niin kuin synkkää, tai no, tiheätä kuusikkoa. Ja miten tätä kuvailisi, minkälaista maastoa tämä on? Aika paljon No, paikotellen kallioista. Vähän märkääkin silloin tällä. Kyllä, joo. Joo, tosiaan sellaista vähän niin kuin semmoista saniaisia ja märkää maata ja sitten kuusikkoa. Ja korkeuseroja on. Mutta tosiaan vähän erinäköinen paikka, mitä se Nuuksio on. Sääkin on nyt vähän tämmönen epävakainen, että välillä aurinko paistaa lämpimästi ja nyt taas ribottelee vähän vettä. Ukkonenkin tuossa vähän jyrähteli, että katsotaan minkälainen keli tässä vielä tulee. Me ei ole päätetty vielä ollenkaan, minne me mennään yöksi tai mitä reittiä me kuljetaan. Lähdettiin Kuusijärveltä ja ollaan hiippailtu tänne puiston puolelle. Ja nyt ei olla itse asiassa kansallispuistossa, vaan täällä vähän kansallispuiston ulkopuolella. Katsotaan tässä vähän, että minkälainen paikka tässä olisi ja minne tästä mahdollisesti jäädäänkö tähän laittamaan ruokaa ja minne tästä jatketaan. Ja tervetuloa mukaan retkelle. Ootko sinä, mikä sinä on miehiä tai matojaan? Kuka sinä oot? Et sinä näytä kyltäkään. Ootko sinä vaskitsa? Pikkunen luikertaja. Maastoutuu sinne lehtien sekaan aika hyvin. Joo. Joo, se oli siinä ihan muina käärmeenä loikkoilemassa auringossa. Hän näytti kieltä meille ja lähti lätkimään. Niin. Mutta joo, niistä kengistä, eli nämä on tuollaiset sukat, missä on vissiin vähän paksumpi pohja. Vähän niin kuin, että niissä on tuommoinen kumirouhe pohja sitten alla. Ja nämä on tosiaan tämmöiset Skinners-merkkiset kengät. Joo. Tai tossut, miksi niitä sitten haluaa kutsua, mutta paljas jalka tossut ovat kuitenkin. Joo, nuo onkin ihan mielenkiintoiset. Minä olen joskus katsellut ja miettinyt tuommoisten hankkimista. Että ne vaatii sitten varmaan aika paljon jalalle totuttelua ja sisäajoa ennen kuin niillä tämmöisenkään maastoja varsinkaan rinkkaselässä lähtee. No ehkäpä itse olen aika pitkään niin erilaisia paljasjalkatossuja käytellyt, mutta ehkä se on ollut semmoista asteittaista. En mä ihan niin aluksi ainakaan mitään tämmöiseen niin metsäretkiä hirveästi tehnyt, että enemmän sitä vaan ihan kaupunkikäytössä oli ensiksi. Mutta joo. Siitä on lähtenyt
lähtenyt sitten kasvamaan, että tykkään paljon näitä käyttää, ja sit, no varsinkin nyt niin kuin vaelluspuolella kanssa, niin tykkään paljon näitä nyt käyttää. Että. Joo. Menehän vaan edeltä. Vai menkö minä? Kokeillaan, onko se vähän mädät laudat siinä, mutta katsotaan. Näin. Joo. Kesti ainakin sinut, katsotaan miten käy minun. Hyvin ne on, ei se mitään joustaessa kuusiin. Vähän keikkoa. Mä tosiaan vaihdoin nää skinnersit, mulla on toinen pari samoja kenkiä mukana, mutta asteen isommat tai yhtä kokoa isommat, että pisti alle tommoset vielä neopreenitossut tai tämmöset toiset sukat, että ajattelin, että täällä kun on vähän märempää, niin sitä on hauska kokeilla, että mitä se menee sitten, kun jos on vähän märkää ja kylmää. No, kylmyys tästä nyt puuttuu, mutta ainakin sitten märät polut tulee testattua näillä. Tulee tämmöstä niinku ekstra pehmeyttä kyllä, kun on noin neopreenit alla. Niin tuntuu siltä, että nämä on oikeastaan aika mukavat. Tämä Sipoonkorpikin on vähän niinku tuo Nuuksio, että näyttää kyllä hyvinkin semmoiselta erämaiselta ja että ollaan kaukana sivistyksestä ja vähän välein menee lentokoneita yli. Ne vähän särkee illuusiota. Jännät värit tossa. Koivuko se on? Vai onko se halpa? Mikä se koivu se on? Katseltiin tuosta kartasta mukavan näköinen kallio, missä ajateltiin käydä vähän maisemia kattelemassa, mutta reitti sinne olikin semmonen, tai no ainakin se meidän valihtima reitti, niin semmoista mutavelli, että todettiin, että eipä mennä sinne, ja plan B sitten palataan omia jälkiä takaisin tämän tällaisen jännän tämmöisen tiheän kuusimetsän läpi ja lähdetään tuonne Pisajärvelle päin. Siellä varmaankin sitten ehkä tehdään ruokaa tai ainakin pidetään sellainen tuumailutauko, että mitä seuraavaksi. Se Pisajärvi taitaa ollakin semmoinen vähän suositumpi paikka tai ainakin reitit lähtee sinne Kuusijärveltä, niin jospa sinne mahutaan kuitenkin joukkoon. Vanha kaatunut puu. Ja siitä on tullut elinympäristö sitten muille kasveille. Vähän on kyllä tämäkin kostaa reitti. Täällä on ilmeisesti satanut tässä nyt tällä viikolla sen verran paljon, että on vielä hyvinkin kosteja. Ja toki tämä maasto on muutenkin tämmöistä aika kosteaa kangasta, vai mikähän tämä virallinen nimi tämmöisen maastotyypin olisikaan. Mutta toistaiseksi ollaan kuitenkin selvitty. Matka jatku tuosta Pisajärveltä nyt sitten tuonne Kalkinpolttajan polkukohan se oli, niin sen suuntaan. Ja nyt tässä onkin sitten vähän helpompi kulkuisempaa tämä reitti, että tämä on ihan tätä puiston halki kulkevaa merkattua reittiä, niin tämä näkyy olevan hyvinkin
hyvinkin kunnolla sorastettua ja tällaista, että tästä ei pääse eksymään eikä kompastumaan. Tämä olikin tuo välillä nuo meidän omat polut, mitä kulettiin, niin aika tuommoisia märkiä ja sellaisia haastavia. No ei nyt oikeastaan kyllä haastavia. Vetisiä ainakin, se on kyllä totta. On täälläkin näköjään pitkospuita. Joo, näköjään. Jonnekin tulossa. Jaa, no nyt meillä loppukin tässä tämä haastava osuus alkoi tästä. Joo, nyt loppukin sitten tämä sorastus ja lähdetään taas kikkailemaan tänne. Mutta ei tämä pahalta näytä. Tämä Kalkkiruukin leiritapaikka näyttäisi kyllä ihan mukavalta tämmönen kallioinen mäennyppylä, mutta täällä ei oikein kyllä telttapaikkoja ja täällä on melko paljon ihmisiä. Niin ehkä me jatketaan matkaa tästä vielä. Kello on kohta 7 illalla, että tässä nyt ei sinällään kiire ole vielä nukkumaan, mutta onhan tässä tullut jo käveltyä, että jospa tässä joku mukava paikka vielä löydetään. No siinähän meille olisi hyvä makuusoppiminen leiriytyä. Ei tarvitse telttaakaan. Lähdettiin kuitenkin tästä Kalkkiruukki. Taisi olla semmoinen. Joo, lähdettiin tästä Kalkkiruukin leiripaikalta jatkamaan matkaa. Että tässä oli sen verran huonosti kuitenkin makuusoppaa lukuun ottamatta. Niin sen verran huonosti oli telttapaikkoja ja silleen. Niin lähdetään Bakun kärriä kohti. Siellä on kuulemma vähän semmoinen paikka, että se on kallion päällä. Mutta katsotaan löytyisikö siitä meille telttapaikka. Tämä ilta on vielä nuori ja oikein mukava ilma ja pimeä ei ole tulossa koko yönä, niin mikäs tässä käveleksies? Jos sopii, että vaan ruokatauko, tehdään vähän ruokaa ja mietitään, että mikä se on illan suunnitelma. On tälleen, kun on tämmönen kostea, vähän pikkusateinen ilma ollut tänään ja nyt aurinko paistaa, niin täällä on niin älyttömän vihreä. Näyttää kyllä mukavalta ja sitten tämä lintujen laulu ja tuulen suhina puissa niin on semmonen oikein rauhoittavan kuulonen. Ainoa semmonen huono puoli, että kuuluu tuo autojen ääni tältä isoilta väyliltä, mitä tässä ympärillä menee. Ne vähän rikkoo idylliä. Hyvin tällaisia niinku hyvin luontomaisemmin pääsee kyllä todellakin lähellä kaupunkia ja helposti julkisilla. Tää on ihan kunnon mehtää ja näyttää hyvältä. Näin on. Täällä on aika rauhallista siitä huolimatta, että tosiaan noi autot tuolla vähän kuuluukin, mutta kiva paikka kyllä. Eli ruokana tässä on pähkinäinen sata riisillä. Ja tehdään tämä hernikseen, eli tässä hernistä proteiiniksi. Ja riisit keittelin tuossa aikaisemmin ja tähän sitten löyvään sata kastiketta ja kookoskermaa. Niin eiköhän näillä nälkä ala siirtymään. Mä en onnistunut niinku yhtään mitenkään. Tässä on muuten semmonen huono puoli, että tässä ei oo mitään käsienpesupaikkaa tässä. Ei taida olla.
Suolapähkinät ei saa vielä vähän suolaa, kun ollaan hikkoiltu päivänä. Oikein hyvä. Tämä taitaa olla kyllä just nyt. Just nyt valmis. Kyllähän tuo melkoinen nälkä on näkö jo ollut. Joo, maukasta on. Nälkä tuli kyllä. Mm. Sitten on kuitenkin jo melko monta tuntia, kun me syöttiin. Onhan siitä jo. Se ei ollut kahden aikaa. Niin, 8 tuntia siitä sitten melkein on. Joo. No vähän tietenkin välipalla ollaan syöty. Niin, vähän. Tämäkin oli loppujen lopuksi yllättävän helppo ruoka tehdä, että vaikka niin kuin, no, ajattelin eka, että no ei tässä nyt toki hirveästi ollut näitä vai asioitakaan, mutta tämäkin resepti löytyy sitä Saara Atulan retkiruokakirjasta. No, on kyllä hyvä. Mm-hmm. No mitä sä voit odottaa? Koko saa aina voittaja tuommoisen kävelypäivän päälle. Oli vähän vaikea löytää paikkaa teltalle ja riippumatolle täällä, että on niin kallioista tämä maasto ja ei oikein tasaisia paikkoja, mutta löydettiin täältä luonnollisesti Huussin takaa teltalle ihan kohtalaisen hyvä paikka. Pitää vaan toivoa, ettei hirveästi tuule, koska noita telttakeppiä ei kovin syvään tähän saatu kuin sammalta ja sen alla kallioa. Riippumatto on tuossa vähän paremmassa paikassa, vaan siitä hoksasin sellaisen asian, että niin eipä tullut sääskiverkkoa otettua matkaa, eikä nyt mielessäkään. Onneksi täällä ei vielä oo. Ihan muutama onneton sääski vaan näkyy nyt. Tarppi on vielä laittamatta. Mutta seuraavaksi meillä onkin vähän jännä homma. Meillä on riippumatto ja meillä on teltta. Ja nyt pitäisi päättää, että kumpi menee kumpaankin. Että varmaankin ruvetaan sitten vetämään pitkää tikkua. Eli kumpi saa pitemmän tikun tai pitkän tikun, niin olisiko se riippumatta? Samoilla linjoilla. No niin, siitäpä lähtee. No niin, kokeillaan tää tästä. Onko se lyhyt vai pitkä? Okei, mä oon riippumatossa. Sä oot riippumatossa. Tää on aika siistiä, koska mä en oo riippumatossa ollutkaan aiemmin. No niin. Saan tästä sitten. Ensi kokeilu siinä. Jees, hieno. Toivottavasti sä saat nukutuksi siinä. Joo. Ja ei tarvitse pistää tarppia, mä oon niin optimistinen. Oi, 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 oi. Kokeillaan ihan niin. Nyt on kova, nyt niin. On kova. Jees. Eli Jesse lähtee kokeilemaan ensimmäistä kertaa riippumatta ja ilman tarppia. Jos kastuu, niin sitten kastuu. Semmosta se on. Tänne Tää on siis tää on aivan järjettömän mukava. Tää on tämmönen kun joku toukan pieni kotelo tämä. Niin. Missä olis? Niinhän se vähän oi, on. Oi. Noni, nyt alkaa näköjään toimimaan tää homma pikkuhiljaa tässä. Joo, no niin, ei muuta kuin hyvää yötä. No niin, hyvää yötä sinne kanssa. Minä painun tähän telttaan nukkumaan, niin jatketaanpa aamulla. Hyvää yötä. Huomenta. Aamupalaksi nytten tässä niin
omenataatelipuuroa. Ja sitten niin huomattiin, että kummallakaan ei tullut kahvia matkaan retkelle. Niin sitten mennään T-linjalla. Miten se ensikertalaisella meni riippumaton kanssa? Aika rennosti mun mielestä, että no, mitä siinä? Ajattelin, että tää on yllättävän mukava ja lämmintäkin jopa, mutta no, yö oli myös aika lämmin, että muutamia hyttysiä siinä pyöri, mutta ei ne päässyt sinne sisälle asti kuitenkaan. Joo. Joo, ei tosiaan tullut hyttysverkkokaan matkaan, niin joo. Siinä oltiin vähän niinku aika raalla setupilla, pelkkä riippumatto ja sitten underguilty, mutta näin on, mutta ihan näin ensikertalaisena sitten tuo riippumatto suhteen, niin voisi sanoa, että toi oli kyllä ihan hyvä ensikokemus siinä mielessä. Joo, no hyvä. Hyvä, että arpa on niin suosi siinä ja päätyi testaamaan. Joo, ei. Tämä Sipponkorpi on ollut kyllä tämmönen vähän haastava niin kuin vesihuollon kannalta, että täällä leiripaikatkaan niin ei ole No se Pisajärvi oli niinku kohtalaisen lähellä järveä, että sieltä pystyi niinku periaatteessa käymään kädet pesemässä ja hakemassa vettä, mutta nämä muut on sitten niinku muut on ollut silleen, että tässä ei ole vettä lähellä, niin meilläkin vähän vesi on mennyt säännöstelyyn, että ei ihan miten sattuu kärsin läträtä eikä käsienpesuhommia ja tiskihommatkin lähinnä menee hyvin vähällä vedellä ja paperilla pyykkimisellä. Siitä huolimatta, että melkein 3 litraa vettä kai kummallakin mukaan. Niin, kyllä. Joo, tämä vähän. Eli semmonen, jos Sipponkorpeen suunnittelet, niin tosiaan ota riittävästi vettä matkaan. Ja sitten nämä leiripaikat myöskin semmoisia, että ei näissä kyllä niinku monelle ole teltapaikkoja. Ja riippumatta paikankin hakeminen oli vähän haastavaa tuossa. Että se edellinen paikka, niin siinäkään ei ollut kuin ehkä parille teltalle paikka tai jotain sellaista. Ja no tässä sama homma, että niin enempikin semmoinen päiväretkikohde. Meillä oli tässä naapurina tuollainen hautova metsäkanalintu. Se oli siinä ihan muutaman metrin päässä tuosta Jessen riippumatosta ja ei se ole meistä ollut moksiskaan välillä, kun ollaan käyty vilkaisemassa sitä, niin se on katsellut takaisinpäin, mutta nyt tuo silmät kiinni tuolla pötkötteli vaan, kun kävin. Mutta joo, nyt me lähdetään tästä sitten etenemään tuonne, katsotaan kumpaa polkua, että lähdetäänkö tuonne Bakunkärrin vai sitten tuonne Knutersin tien pysäkille päin ja seikkailemaan sinne suuntaan. Niin, aivan. Kuivata kamppeita ja muuta. Välillä tämmöstä mukavaa kallioista polkkuakin. Terve. Välillä aurinko pääsee paistamaan kunnolla ja ei oo mutaa velliä, vaan tämmöstä kallioa. Niin on kivaa vaihtelua. Mitä tässä nyt ruvetaan tekemään? Me laitetaan nyt teetä hieman, eli tämmöistä tummaa teetä. Ja olen nyt tuonut kaikenlaisia vehkeitä tän reissulle mukaan. Tietysti kulhot siitä ja tee itsessään vesikattila. Tästä on tämmöinen se teepannu, sivukahva teepannu, joka on vielä sitten mahtunut tuonne rinkkaan mukaan. Päästään laittelemaan sillä sitten. Siinäpä ne pitkälti on skuppi, johon sen saa sen laitettua se T.
teen sitten, ennen kuin se pistää pannuun sisälle. Tuolla. Vehkeitä riittää. No siinä on vähän enemmän erilaisia vehkeitä, mitä silloin kun minä teen teetä. Kun minä teen teetä, niin se on yleensä kuumaa vettä ja Liptonin pussi. Nyt tajutaan olla niin kuin vähän syvemmällä harrastuksessa. Niin, eihän siinä tarvitse kulhoja teetä, mutta ihan hauska tehdä näinkin joskus. Kaukalla vedetään täyteen. Tää on kiinalaista teetä siis. Tästä tulee aika semmoista tummaa tota teetä. Mutta se on semmoista aika pehmeää kuitenkin ja semmoista niinku tää niinku löysempi tee tässä, niin se on nimeltään Liubao teetä. Tuolla oli se yksi pienempi tota, kaivetaan nyt se tosta hetkeksi vielä, niin tää on tämmöstä puerteetä. Eli tummaa pueria tai suupuer on sen nimi. Tää on tosiaan yksi pieni palanen semmosesta isommasta teekakusta ja niitä painetaan tai prässätään semmosiksi 350 suunnilleen grammaa kakuiksi. Tää on yksi pieni semmonen kimpale, jonka mä oon irrottanut sitten sellaisesta, ja tää löysempi teemateriaali tässä niin on sitten sellaista mitä jätetään semmosissa no vähän eri tavalla, että ei prässätä, mutta ne on sitten semmoisessa bambukoreissa tavallaan, missä sitä sitten melkein 40 vuotta vanhaa, että se on joku 80-luvulta tota teetä. Okei. Okay. On mielenkiintoista kyllä nähdä, että miten tämä homma tapahtuu, koska mä oon nähnyt vaan sinun kuvia Instagramissa, mutta en yhtä tiedä, että miten tämä käytännössä homma toimii. Niin, mä voin sitä vähän kertoa, että tässä on ajatuksena se, että tässä on, no, meillä on nyt 4 kulhoa, niin kaksi tota mieheen. Vähän samankaltainen, mutta silti aika erilainen. No, tämä niinku enemmän gongfu-teen laittoissa. Sitten tosiaan noita pienempiä teekannuja ja sitten kupit on kanssa aika paljon pienempiä. Mutta no, sanotaan, että enhän mä nyt retkellä niinku usein ehkä näin paljon kaikkia eri hommia tuon mukaan. Mä ajattelin, että se on tässä tänään kuitenkin kiva tehdä tämä. Minulla on ainakin tosi mukava päästä näkemään tätä hommaa, niin mukava, että otit matkaan nämä setit. Joo. Hieman vettä sinne. Pyyhkäistään vähän tätä pölyä pois sieltä. Sitten, mitä voisin tehdä seuraavaksi, on sitten laittaa kaikki nämä teet tuonne pannuun sisälle sitten. Tälleen niin kuin liuutan ne sinne sitten. Pikkuhiljaa kaikki tota sinne sitten sisälle. Huhtaistaan tota teetä vähän. Eli parisen kertaa ehkä voi tehdä tämmösen rundin tässä sitten, että vesi sisään. Sitten vähän ehkä voi pyöritellä. Kaadan nyt vaan maahan tosta, kun kerran ulkona ollaan. Ajatus tässä on siis se, että saadaan vähän noita pölyjä, mahdollisia pölyjä ja tämmöisiä sitten pois siitä, että tulos sitten kupissa on vähän kivempi. Ruvetaan ihan laittamaan teetä sitten seuraavaksi. Pannu täyteen vettä ja pian saadaan maistaakin tästä sitten. Noin. Vähän sen joka kulhoa lisää ja ensiksi tää, no okei, on se nyt jo siis vähän tummaa, mutta luulen, että kun päästään vielä seuraavalle kierrokselle näiden kulhojen jälkeen, niin sit se alkaa näyttää sit vielä tummemmalta, että se niinku vähän kehittyy sitten eri haudutusten välillä toi. Sitten vaan tervetuloa maistamaan. Kiitoksia. Katsotaan millaista on. Aika kuumaa ainakin ensiksi. Joo, niin pitää vähän varovasti, ettei polta.
On tosiaan vähän semmoista maanläheistä makua, niin kuin sanoitkin. Joo, joo, siinä on vähän sellaista. Sitten se vaan niinku pehmenee edetessään. Että kun tehdään lisää, niin sitten siitä alkaa tulla kaikkea uutta sitten myös vielä esille. T-paikka on nähty ja oli hyvä paikka. Ja kiitokset tosiaan teestä ja kun kerroit harrastuksesta. Eipä mitään. Mukava pysähtyä vähän juomaan tietä. Kyllä, kyllä. Sipoonkorpi on nyt kävelty Kuusijärveltä Knuttersintien parkkipaikalle. Nyt odotellaan tässä hop in hop off -bussia. Oli ihan mukava reissu, vaikka ei ehkä ollut ihan sellainen, mitä minä oletin tätä Sipoonkorpea. Täällä ei tosiaan oikein ole vesistöjä ja juomaveden kanssa vähän tiukkaa, että tosiaan jos tänne tulee, niin juomavettä mukaan. Ja no, eilinen päivä olikin aika rauhallista, että ei näkynyt hirveästi porukkaa, mutta tänään onkin sitten ollut senkin edestä. Ja tämä on semmoinen niin kuin enemmän päiväretki kohde. Päiväretki kohde, että päiväretkelijöitä näkyy paljon ja yöpaikat oli aika tiukassa, että leiripaikkoilla niin telttapaikkoja oli vähän hankala löytää. Ja pääsin kokeilemaan tuollaista vähän edistyksellisempää teenmaistelua, niin kiitokset Jesselle ja muutenkin kiitoksia matkaseurasta. Kiitos sinulle. Joo, oli mukava käydä sinun kanssa ensimmäistä kertaa retkellä. Joo, tää oli mukava reissu kyllä, kun käy yhdessä. Kyllä, kyllä. Katsotaan, mitä tässä muuta keksitään vielä. Joo, jospa vaikka tulevaisuudessa toinen kyllä matka sitten. Näinpä. Mutta jees, me jäädään tästä nyt odottelemaan bussia ja tosiaan tämä oli vähän semmonen ruuhkasa paikka tässä tänä päivänä, niin nyt sitten seuraavan kerran palataankin asiaan tuolla Kainuussa vähän rauhallisemmissa ympyröissä. Nähdään sitten. Moi moi! Moi.